No moro! Taas tämmönen video, että miten mitataan diodin kynnysjännite. No, tossa mulla on diodi. Ja ne on kaikki oikeastaan samannäköisiä kuin toi. Että tommonen musta komponentti. Vähän niinku semmosen perusvastuksen näköinen. Mut siinä on tämmönen niinku raita aina tossa kohtaa tuolla. Jonkinnäköinen tuolla. No sitten niitä diodeja on olemassa erinäköisiä, erikokoisia, vaikka tässä. Tää on kooltaan hieman isompi kuin se äskeinen tossa, niin tämän tehon kesto varmaan on isompi, tai niin kuin onkin tuolla. Sitten tämä perinteinen, eli LED, tämäkin on diodi, kyllä. Ja sitten siinä, että jos tulee vastaan tämmönen vähän toisen näköinen, tää on nimittäin hieman tommonen niin kuin läpinäkyvä. Tämä komponentti, niin tämä on Zener-diodi. Kyllä. No, diodissa se homman nimi oli semmonen, että niissä on olemassa aina kynnysjännite. Eli miten monta volttia pitää olla tässä sitten näitten yli, niin se rupeaa sitten johtamaan sitten se diodi. Ja sitten yleismittareissa, kaikissa nyt melkein ainakin, on olemassa sitten toiminto, että se näyttää siinä näytöllä, että miten monta volttia sitten se on. Sitten taas seuraavaksi yleismittari tässä sitten esiin. Ja se on tuolla, toi merkki. Ja tässä mittarissa pitää painattaa keltaista painiketta. Noin. Niin nyt tossa tuli tämmönen näyttö. Näyttäisi tuolla niinku DC ja volttia. Olis näin. No, sitten taas vähän lähdetään mittailemaan. Ja sillä on väliä, että kummin päin nämä tulevat sitten ton diodin jalkoihin. Ja homma toimii näin. Että tässä tää musta tulee aina tämän diodin sille puolelle, missä on toi viiva. Niin tosta ja tästä, jos näyttää 0,585 volttia, on tämän nimenomaisen diodin kynnysjännite. Tässä mulla sitten olisi muutama muu. Tässä sitten diodi. Ja tuo LED, mikä tuossa on, niin sekin näyttää sen jännitteensä tuolla. Tässä nimittäin se lähtee vähän tuossa hehkumaankin toi 1,7 volttia olisi tossa. Tää mitattiin jo uudestaan. 0,585 olisi tämä. Sitten on seuraava 0,644. Ja toi viimeinen olisi tossa 0,73 jotain. Olisi näin. Et se on monesti näin, että se on 0,7 volttia on monesti noissa elektroniikan jossakin ohjelmissa ja sitten niissä laskutehtävissä on aina ton diodista se kynnysjännite. Jos lähdetään laskemaan niitä jännitehäviöitä, miten monta volttia sen yli sitten jää jännitettä. Noin. No mulla on tässä tämmönen pieni virtapiiri. Elikkä tossa on tämmönen homma. Tossa on LED. Näin. Sitten on diodi. Ja tossa on vastus. On siinä. Ja tässä on semmonen homma, että mittaillaan sitten tosta ton diodin kynnysjännite nyt tässä, että kun se virtapiiri on päällä. Noin. Ja mulla plussa on täällä oikealla. Sitten nolla tossa on vasemmalla. Niin tosta pistetään sähkö päälle. Noin. Ja mittaan tosta jännitealueella tasajännite, huomatkaa. Tosta tänne 0,64, mikä on tossa sitten oli myöskin suunnilleen just tämän diodin kynnysjännite. No, sitten tossa tämä LED, mittaamme sen. 1,8 on tämmönen homma. Ja sehän oli tommoista luokkaa, oli just niin kuin sitä mittailtiin. Ja sitten kun tossa otetaan vielä vastuksen yli 0,3. Ja sitten sehän oli semmonen homma. Kirchhoffin jännitelaki oli semmonen, että kaikki nämä kolme tässä kun summataan yhteen tuolla alusta loppuun, tosta mittaus on koko jännite, mikä tähän koko kytkentään on tarjolla. 2,85 olisi tämmönen homma.
No, tehdään tässä semmonen vielä homma, että tutkitaan semmonen juttu, että jos ton diodin tosta kääntää ympäri, niin silloin se virta ei tosta kulje. Tosta otan sähköt pois päältä. Tuolta odottelee, että tosta toi ledi sammuu. Noin. Käännän tämän tästä toisinpäin. Äskeiseen verrattuna. Tosta laitan sähköt päälle. Ei syttynyt. Eli tästä mittaan nyt sitten näin, että laitanpa tosta alusta loppuun. Siellä on sama 2,85 on tuolla jännittä. Ja mittaan tosta sen diodin yli. Näyttää tossa 1, mutta ei mene mitään läpi. Se on näin. Sitten tosta ledin yli 0, jotain. Ei toimi. Eli siinä monesti on tämmönen niinku asia, että silloin kun näitä siis just niinku ledejä, diodeja tässä niinku sitten mittaa ensimmäisiä kertoja, niin monesti käy semmonen homma, että ne laittaa väärinpäin jonnekin. Ja sitten tossa, että sit kun se on niinku okei, että kokeillaan tosta toisinpäin se homma. Että epähuomiossa laitoimme sen näin, niin tosta kääntää suuntaan, niin sit tossa syttyy. Se on näin.